No niin, eli Säväri Kappia vaan ja tervetuloa taas uuden pelin pari ja aloiteltais tällä kertaa tämmöstä Tomb Raider peliä ja tää, oliko tää nyt vuoden 2013 vuoden tuotos ja tää on oikeastaan ensimmäinen Tomb Raider mitä mä oon pelaamassa. Aikaisempi mä en oo pelannut ihan niiden paskojen grafiikoiden takia. Ei se kieli, että grafiikat olisi se tärkeä asia, mutta ei vaan pysty. Ja niin kuin normaalisti oon käynyt kokeilemassa, että äänet on suht hyvin kuuluu ja tämmöstä tällä uudella mikillä ne pitäisi kuuluakin ihan hyvin. Ja siitä nyt on pari päivää, kun mä sen tein, niin eihän mä enää nappejakaan muista, mutta aloitetaan tosta uusi peli. Katsotaan. Create a new save file. Normaalilla lähettää. Easillä ei kehtää, se on liian helppo. Jaa. Kun mä noita asetuksia laittelin, niin mä hyppin nää introt yli. Aha. Siinä Botskille kävi pahasti sitten. Tulee Losti mieleen tästä, kun kuulee, että Dominic Monaghan kuolee siinä, niin tämä. No nyt kun se sitten kuoli jo heti alakus. Aha. Joku tuli ja seivas meikäläisen. Onkohan tää jatkoa jollekin toiselle tarinalle, vai onko tää niinku ihan oma tarinansa? Au, nyt se ei, saikin. Oli kyllä, ei lää tipaha. Aa, tämänkö takia se tipahtaa sinne? Sinne. Hyvin kyllä puuroutuu no. Grafiikat tuossa. Osaakohan tää Lara Croft muuten uida? Ai se osaa, kun... Okei. On sitä tisselä pilattu kyllä tuo... Lara. Tunteeks tää nää tyypit sitten vai? Au! Aha. Se oli alkudemo siinä. Elikkä meitä nostettiin nyt tähän jonnekin roikkumaan ylös alasi. Crystal Dynamics. Eikä tossa veri pakkaudu päähän muuten. Tuntuu ainakin siltä, kun ylös alasi on, että pää räjähtää. Saa swingaa, nyt piti lähteä swingaamaan. Okei. No.
No sitähän mä koko ajan teen ja ei tässä tapahdu mitään. No. No osuu nyt siihen, vai mitä tässä nyt pitää sitten tehdä? No. Noniin. Mulla nyt menee se pussin läpi pää. No. Aha, se syttyi palaamaan. Okei. Mitähän tässä piti sitten tehdä? Jonnekin ois... Aha, nytpä mä muistan, hei. Piti tuo... Tuohon tuota tulee menen, se vissiin katko mun köydet. Niinköhän lie ollu. No justisä, hei. Ikä ja terveys menee tässä. No niin. Miten tää näin huonosti menne? Nyt se pysähtyi, kun mä en tehnyt sitä. Se ei mene nyt oikealle päin niin kuin juuri mitään. Se pysähtyi kuin seinä. No. Nyt tässä kyllä jotain vielä. Hyvin alkaa tää meikäläisen urakka. Oh, come on! Nyt kun tekee toisinpäin, niin sit se niinku... Mun mielestä mä teen sen oikein, mutta se ei vaan niinku liiku tonne oikealle päin. Tohon pysähtyy. Se ei liiku niinku vapaasti. Me ei vois tehdä sitä oikealle päin sitä. Ei sit se pysähty. Wow. Entäs mun pitää tuonne päin mennä? Ei. Onhan se nyt ei oikeesti. Mä oon varmaan 2 minuuttia tätä yrittänyt saada. Mitä tässä nyt oikeesti tapahtuu? Miksi tää ei mene? No. Niin, no sinne päin. Kyllä se nappi toimii. Ei vitsi. Ihan älytöntä. Mikä tässä niinku nyt sitä mukaan on? No!
Mikä tuolla alhaalla heiluu oikein? Oh, come on! Minkä takia ohjaimilla toimii, mutta ei näppäimistöllä?